Tossika, mä täytyy puhua tälle läskikomentajalle. Kenraali Motus, vittu oli kesken taistelu. Sitten lähtee ainakin viikonloppulle. Mitä vittu oli? Nämä ei vittu saada, en mä tän takia tänne työtään. Te katsotko näin hamppelit jo maitoa. Mut siis vittu on paha ja kuumana sisällä. Mitä sä pitäis tehdä? En mä tiedä vittu tapastaa. Ja meni kunnon hevosen kylpä, keitettynä. Se oli isä lisää juusta, johon papuja. Ja mä olisin hirkos. Sen kivekset, kun jättää karvoa, niin se on vähän semmos KELIAA! Tästä lähe aloitamme taistelun kello 5. Ja jatkamme siitä 2 viikon päivän välillä viimeistä päivää. Virne! Me ollaan homoi. Raamalaiset, senturiot ja kaikki muut noobit. Olen teihin tyytyväinen. No kiva kuulla! Ei tarvitse noin hujaa huutaa. Jää! Tuolla on koko kallio, jonka olet tukunaan ovnannut. Paitsi yks kylä, missä päähenkilöt on. Vittu, mä menen sinne ihan kohtaan. Ja täällä ovat britit, jotka myös olen kaikki trusastanut. Paitsi ne yks pikkukylä, missä ne on yhä tän leffan britit. Niin kuolee tän lopussa. Emme te Big Boss, ne te sitten hyödystyneet. No en mä vitsi huolestunut, että on kuvittu aina roopalaista ympäröä, että tulee tappaa meidät ihan juosta. Animal Legendia. Sergei asuu Galliassa. Se osaa ehkä pöydästä ryömäläisiä vasta, kun se on sellainen haksijuoma. Katsotaan näin, hienot viikset. No missä ne siis oli? Armonikassa. Ei, kun Galliassa.